Ja jos nyt sitten haluttaisiin vaikkapa kartta saada tulostettua tältä työmaalta, niin täältä löytyy tämmöiset teemoitustyökalut. Eli voitaisiin erikseen teemoittaa kartalle hakkuut ja metsänhoitotyöt. Ja tuonnehan ne nyt sitten teemoittuivat ja selite saadaan näkyviin tältä l Eli taimikon varhaishoito ja taimikon hoito sitten tältä saataisiin vaikka tuo otettua tuosta tulosta painikkeesta.